Varo tästä. Tää on ihan erilainen kuin oma. On siinä samoin jonkin, mutta tää on vähän kovempi. Vittu Tomi oli jäkeis. Moro! Se on hänen. Jää kyllä vähän tekemistä täällä. No on se silti tässä, kun tuossa on noin paljon puita, niin sunkin pitäisi avata jotain hyssäitä joka. Pitäisikö tuolla tuon puun vasemman puolella siitä heittää tällä? Tanssaa. Älä ei varmaan itselläkin siellä. Tontsaa tässä. Niin. Älä nyt lässitä. Tässä nyt Antsa pystyy heittämään. Nyt on Joona. Vähän kuin se on enemmän jerkkuinen. Miten niin? Siis tulisi kyllä nippari. Jos se nyt on puun oikealta puolelta näin, tulee tonne. Mä ajattelin heittää tosta keskeltä kaljaa. Se on tommotti, niinku veli. Ja mä heitän tuolla vasemmat puolella. Heitä velimatti heittoa. Velimatti. Äijä haittaa vähän viinaa. Häh? Haittaa vähän viinaa. Oho! Nää läpi tollasen luurin. Tuommoista voi just pitänyt. Ei vittu mä liukas. Ei oo vaan vittu verkkoa enempää. Joo, meillä on tuossa koko ajan porukkaa tossa. Toi yksi oli hyvä valinta. Ai vittu oma.